Kunnioitetut sotiemme veteraanit, arvoisa juhlayleisö. Itsenäisyys tarkoittaa itsemääräämisoikeutta omissa asioissa, on sitten kyse yksilöstä, kunnasta tai valtiosta. Itsenäisyys on kuitenkin myös enemmän. Se on kuin itsemääräämisoikeutta, se on vapautta. Juhliessamme Suomen itsenäisyyden 97-vuotispäivää täällä Nastolassa on hyvä muistaa, että ehkä varhaisin itsenäistymissuunnitelma syntyi juuri täällä. Eversti Göran Magnus Sprängkurten laati sen Seestalla 1780-luvun alussa. En nyt kuitenkaan puhu Sprängkurtenista, vaan haluan nostaa pohdittavaksi asian, jota pidän itsenäisyytemme syvimpänä ja pysyvänä juurena. Se tiivistyy käsitteeseen siveellisyys. Sana on jo kadonnut tai ainakin kovasti kaventunut merkitykseltään. Viimeisenä merkittävistä poliitikoista siveellisyydestä puhui presidentti J.K. Paasikivi. En tarkoita, että siveellisyys sanana pitäisi palauttaa, mutta sen sisällön ymmärtäminen voisi auttaa luomaan jotakin uutta tilanteessa, jossa me suomalaiset ja koko ihmiskunta olemme. On löydettävä uudet hyvän elämän edellytykset nykyistä niukemmissa aineellisissa oloissa. On löydettävä keinot luoda uutta toimeentulon ja välittämisen kulttuuria, koska nykyisellään hyvä- ja huono-osaisten väliset erot vain kasvavat ja yhä suurempi joukko, yhä useampi ei jaksa sinnitellä mukana. Sotien ajan sanonta kaveria ei jätetä ilmaisee siveellisyyden ytimen. Ainakin filosofisessa mielessä pysyvimmän jäljen Suomen itsenäistymiskehitykseen piirsi sanomalehtimies, yläkoulun rehtori, filosofian professori ja lopulta senaattori, valtiovarainministeri Johan Wilhelm Snellman. Haluaisin herättää kysymyksen, osaammeko ja haluammeko yhteiskunnallisten ongelmien äärellä ymmärtää Snellmanin sanomaa siitä, ettei valtiota ylipäätään voi olla olemassa ilman ihmisten siveellisyyttä. Hänen siveellisyyskäsitteensä englanninkielinen vastine on eettinen elämä, ethical life. Eettisenä elämänä siveellisyys on yhteen hiileen puhaltamista ja yksilöiden käytännöllistä viisautta, jota ilman yhteisö jähmettyisi pelkiksi säännöiksi. Hyvät kuulijat, sain palvella työurani viimeiset 15 vuotta upseerien kasvattajana sekä puolustusvoimien koulutuksen kehittäjänä. Siihen liittyi laajan turvallisuusajattelun edistäminen niin Suomessa kuin kansainvälisesti. Maan puolustus on osa laajempaa kokonaisturvallisuutta, jonka ydinasia on ihmisen turvallisuus, ei pelkästään valtion turvallisuusjärjestelmää. Tämä edellyttää meiltä sellaista eettistä toimintakykyä, jota suomen kielessä aikoinaan kutsuttiin siveellisyydeksi. Juuri eettisen toimintakyvyn kehittäminen kantavana osana yleistä sosiaalista, psyykkistä ja fyysistä toimintakykyämme voisi olla Suomen erityinen anti ihmiskunnalle. Omien puolustusvoimiemme kasvatusperiaatteeksi tämä toimintakyvyn idea on jo omaksuttu. Vaikka itse olen kehittänyt ajatusta toimintakyvystä puolustusvoimissa, haluan nähdä sen niin kansalaisuuttamme kuin koko ihmisyyttämme koskevana haasteena. Snellmanilaisen siveellisyyden ydin on sen ydin, siis se, että meidän tulee olla vapaita tahtomaan sitä, mikä on oikein. Ja tässähän se suuri haaste onkin. Valmiita oikean tahtomisen ja toimimisen reseptejä, kun ei ole olemassa. Aikoinaan oikean toiminnan ohje pyrittiin kiteyttämään 3 sanaan: koti, isänmaa
uskonto. Sittemmin uskonto on haluttu pudottaa pois ja sekä koti että isänmaa ovat alkaneet hämärtyä. Koti, isänmaa, uskonto on liitetty niin sanottuun topeliaanisuuteen, joka on poliittis-ideologisessa iskusanastossa saanut pilkkanimen paikan samaan tapaan kuin impivaaralaisuus tai viime päivinä kuultu sulkeutuneisuus. Mitä topeliaanisuus oli? Sabris Topelius kuuluu luetuimpiin suomalaisiin kirjailijoihin, erityisesti hänen Maamme kirjansa ansiosta. Kirjaa oli keskeistä koulujen lukemistoa 1870-luvulta aina 1950-luvulle saakka. Kirjan syvin sanoma oli, että me suomalaiset olemme Jumalan valitsema kansa, jonka vastuulle hän on asettanut tästä maailmankolkasta huolehtimisen. Paitsi Jumalalle, olemme vastuussa myös isiemme perinnölle niin, etteivät heidän kuolemattomat henkensä surren ja häveten joudu katsomaan alas kelvottomiin lapsiin. Tämä oli suoraan Maamme kirjasta. On liian helppo sanoa, ettei tällainen topeliaanisuus sovi nykyyhteiskuntaan. Paljon vaikeampaa on vastata siihen, pystymmekö tarjoamaan mitään vastaavalle syvyystasolle yltävää kokonaiskuvaa. Jos Topelius koettiin nationalistiksi, niin kävisikö Snellmanin teksti? Ei ole mitään muuta vapautta kuin vapaus luoda moraalista maailmanjärjestystä elämällä perhe-elämää, vaikuttamalla yhteiskunnassa, valtiossa ja maailman historiassa, sekä antamalla niiden muovaamiselle siveellisen oikean merkityksen. Snellman ei ollut nationalisti sanan saamassa huonossa merkityksessä. Hän ei vaatinut eikä hyväksynyt maailman historiassa millekään kansakunnalle tai valtiolle suurempaa arvoa kuin muille. Ihmiskunta on Snellmanille olemassa monina eri kansakuntina ja valtioina, joilla jokaisella on oma arvokas tehtävänsä ja oikeutensa täydellistää itseään ja sitä kautta koko ihmiskuntaa. Näin kyllä kirjoitti Topeliuskin, jos vain maltamme lukea Maamme kirjaa kunnolla. Ihmiskunta muodostuu kansakunnista ja kehittäessään kansallishengelleen järkevää, sivistynyttä sisältöä kansakunnat vievät eteenpäin ihmiskunnan ja ihmisyyden kehitystä. Tapa, jolla Snellman määritteli vapautta, antaa aiheen kysyä, kuinka itsenäisiä ja vapaita suomalaisina me tosiasiassa olemme. Sosiaalisen median aikana kysymys on erityisen ajankohtainen. Pyrkimys kulloistenkin mielihalujen toteuttamiseen ja hetkelliseen voittoon taloudellisissa ja poliittisissa peleissä on Snellmanin mukaan suurinta epävapautta. Valtiossa vapautta edistetään siten, että lait ovat yhteneviä kansan moraalitajun kanssa. Jos näin ei ole, lait eivät ilmaise siveellisesti oikeaa, vaan jäävät pelkäksi kirjaimiksi. Mutta onko meillä sellaista kuin kansan yhteinen moraalitaju? Snellmanilaisen itsenäisyysajattelun voi kiteyttää siten, että itsenäisyys on vapautta järkevään ja moraaliseen toimintaan. Itsenäisyys on vastuullista toimintaa oikeudenmukaisuuden edistämiseksi niin omassa yhteiskunnassa kuin koko maailmassa. Aikamme tietysti on kovin erilainen, ja sellaisena Snellmanin ajatuksesta on turha etsiä valmiita reseptejä. Hänen oli varmaan mahdotonta kuvitella nykyistä ekokatastrofin partaalla olevaa maailman tilannetta, mutta hänen linjansa antaa ymmärtää, että maapallon pelastamiseksi tarvitaan kokonaisvaltainen ekologinen, taloudellinen ja sosiaalinen ohjelma, jota kokoaa
ja pitää pystyssä eettinen kestävyys. Juuri eettistä kestävyyttä ihmisyyteen kuuluvana luovuttamattomana vastuullisuutena sivellisyys tarkoittaa. Sivellisyyden rinnalla Snellman puhui sivistyksestä. Sivistys on yksilöiden, kansakunnan ja ihmiskunnan henkistä kasvua siveellisyyteen. Sivistys ja siveellisyys siis kuuluvat kiinteästi yhteen. Ne ovat alati muutostilassa aina uusien haasteiden ja tavoitteiden edessä. Niille ei voi etukäteen laatia mittareita. Haasteisiin vastaamiseksi tarvitaan tietty perusvalmius, joka kehittyy vain ja ainoastaan kasvatuksen ja elämänikäisen itsekasvatuksen myötä. Tätä perusvalmiutta Snellman kutsui itsetietoisuudeksi. Minä olen juuri tässä paikassa maailmassa, eikä kukaan muu voi ottaa vastuuta minun valinnoistani ja päätöksistäni. Maa ja kansa, johon olen syntynyt, on minut muovannut, mutta nyt olen vastuussa maastani ja kansastani. Juuri tällainen itsetietoisuuden kehitys on Snellmanille etenemistä kohti vapautta. Paljolti Snellmanin toimesta 1800-luvun alkupuolella alkoi Suomen itsenäistymiselle keskeinen kansallinen herätys. Kansallisen itsetietoisuuden edistäminen eurooppalaisen kansallisvaltioperiaatteen mukaisesti. Kansallisvaltion ominaispiirteeksi katsottiin yhtenäinen kansa, oma kieli, oma raha ja oma yleiseen asevelvollisuuteen perustuva armeija. Pitkälti kaikki nämä toteutuivat 1800-luvun kuluessa. Nyt, parin viime vuosikymmenen aikana, on väitetty, jopa juhlittu sitä, että kansallisvaltioiden aika on ohi. Suomenkin osalta on kysytty, olemmeko yhtenäinen kansa? Onko suomen kielen säilyttämisellä enää merkitystä? Ja omaa rahaahan meillä ei enää ole. Ja ammattiarmeijan siirtymistäkin on ehdotettu. Osa suomalaisen kulttuurin sivistysprosessia on ollut Snellmanin ajatusten tulkinta yhä uusista näkökulmista. Esimerkiksi kun 1920- ja 30-luvulla hänet oli ominut poliittinen oikeisto, sotien jälkeisessä uudessa tilanteessa myös kansandemokraatit nostivat hänet nuorison esikuvaksi. Koska häntä leimasi, ja suora lainaus, tinkimätön rehellisyys, taistelu valhetta ja vääryyttä vastaan, rehellisyyden ja totuuden puolesta, palava rakkaus omaa kansaa kohtaan. Huomionarvoista on myös se, että 1970- ja 80-lukujen kiihkeässä yliopistopoliittisessa tilanteessa joukko niin sanottuja porvarillisia ja vasemmistolaisia tutkijoita yhdessä löysi juuri Snellmanissa suomalaisen sivistysyliopistoaatteen perushahmon. Snellmanin tosiasiallisesti aloittama taistelu itsenäiseen ajatteluun tieteen avulla kasvattavan yliopiston puolesta ei ole tänäkään päivänä kadonnut. Asetelma on päinvastoin tiivistynyt yliopistojen omaksuessa yhä vahvemmin asenteen, jossa ei vain sivistys, vaan myös kansalliset tutkimusaiheet katoavat, koska niiden ei uskota myyvän kansainvälisillä markkinoilla. Ehkä Suomen itsenäisyyden juhlimisen pitäisikin olla sivistyksemme juhlimista. Snellmanin mukaan, mitä korkeammalle valtiollisen vapauden idea asetetaan, sitä enemmän vaaditaan siltä sivistykseltä, jota valtiollinen vapaus edellyttää. Olemmeko me tässä perustavassa mielessä itsenäisiä ja vapaita yhteiskunnan jakautuessa yhä selvemmin hyvä- ja huono-osaisiin ja asetettaessa kouluopetus yhä selvemmin
palvelemaan sivistyksen sijasta suoritus- ja hyötytavoitteita kustannustehokkuuden nimissä. Tuskin osaamme edes puhua pintakiiltoa syvemmin eettisestä vastuullisuudesta julkisuuspuheen kouluttaessa meitä talouskasvun, rakenneratkaisujen ja julkisen talouden tasapainottamisen sanastoon. Kykenemmekö siihen, mitä Snellman sivistykseltä vaati, on osattava tunnistaa kussakin ajassa liikkuvat harhahenget. Edes yleistä asevelvollisuutta kannattaessaan valtiovarainministeri Snellman ei vedonnut kustannustehokkuuteen, vaan yksilön ja kansan siveellisen omantunnon kehitykseen. Oleellista sivistymisessä kohti siveellisyyttä on se, että kukin yksilö kehittää omaa vakaumustaan totuudesta ja oikeudesta sovittaen vakaumuksensa rakentavalla tavalla yhteisönsä ja kansakunnan moraaliin. Vain tällä tavoin kansakunnan sivistystaso kehittyy ja valtiosta voi tulla kykenevä kehittämään maailmaa kohti oikeutta ja totuutta yhdessä toisten valtioiden kanssa. Koko tässä sivistysprosessissa perheellä ja kansakoululla oli snellmanilaisittain ajatellen ratkaisevan tärkeä tehtävä perustan luojana. Niissä turvallisissa yhteisöissä lapsi juurtuu vallitsevaan kansalliseen siveellisyyteen, eli oikean erottamiseen väärästä ja totuuden epätotuudesta. Tällaisten kyläkoulujen lakkauttaminen alkoi jo 1970-luvulla ja on kiihtynyt koko ajan 2010-luvulla. Johtavaksi arvoksi nousi kustannustehokkuus syvällisen juurtumisen sijasta. Kyse on kuitenkin laajemmasta niin sanotusta yhteiskunnan ja kulttuurin modernisaatiosta, jota osuvasti on kutsuttu juurilta repimisen aikakaudeksi. Juurilta repimisessä on kyse siitä perustavasta ongelmasta, jonka alituisesti kohtaamme, vaikkapa sote-uudistuksessa, niin kuin menee sanoa. Kumpi on ensisijainen, yksilö vai järjestelmä? Mestarikirjailija Fjodor Dostojevski kysyi, minkä arvoista on edistys, jos sen vuoksi virtaa yhdenkään lapsen kyynel. Toinen maailmanluokan kirjailija Leo Tolstoi puolestaan osoitti, kuinka helposti kansanjoukot saadaan ryhtymään kyynelten ja veren vuodattamiseen jonkin niin sanotun yleisen edun nimissä. Itsenäisyyspäivää juhlittaessa on syytä muistaa, kuinka maiden itsenäistyminen ja pyrkimykset itsenäisyyden säilyttämiseen useimmiten merkitsevät tavallisten ihmisyksilöiden kohdalla valtavia kärsimyksiä, sotia, sisällissotia, kotien menetystä, puutetta, nälkää. Etenkin 1900-luvulla maailma näyttää etsineen pelastusta ajatustavasta, että aina on olemassa jokin korkeampi, arvokkaampi, suurempi tai pätevämpi perusta kuin lapsen kyynel, tai yleisemmin yksilön hätä ja tuska. Nyt 2010-luvulla asetelma ei juuri ole muuttunut. Jos kyse ei ole maa-alueen omistuksesta, rodusta tai uskonnosta, niin ainakin niin sanotuista rakenneuudistuksista, joilla yksilöt tai vaikkapa kunnat ja koko maaseutu uhraten uskotaan pelastuttavan. Onkin sanottu, että Suomessa on hukattu yksittäistapausten ja niihin liittyvien inhimillisten piirteiden taju. Nykypuhe käyttää sanoja, kuten esimerkiksi rakenne ja paketti, jotka jo sanoina viittaavat johonkin saneltuun ja yksilön ylittävään ja unohtavaan. Tämä luo vierautumista ja turhautumista ja sitä kautta kasvualustaa niin sanotuille ääriliikkeille, kuten parhaillaan on tapahtumassa Suomessa
Puhutaan äärioikeistosta ja äärivasemmistosta. Näitä nimikkeitä kyseiset liikkeet tosin itse eivät hyväksy, koska ne viittaavat vakiintuneeseen poliittiseen kenttään, jonka liikkeet katsovat rappeutuneeksi. Vaihtoehto nykyiselle järjestelmälle on niiden mukaan joko anarkismi tai kansallissosialismi. Periaatteessa ääriliikkeiden anarkismi ja oman käden oikeus olivat Snellmanille epävapautta. Vapaus syntyy yksilön kasvaessa osaksi yhteisöä ja valtiota, eri tullessa yhteisen hyvän vastuulliseksi edistäjäksi. Tämä ei tapahdu alistumalla jonkun keskusjohdon tai joidenkin oppien käsikassaraksi, vaan toimimalla vapaasti eli oman tunnon johtavana. Snellman olisi kavahtanut viime viikkojen kommentteja eduskunnan käytävillä, joissa todisteltiin, että jotkut äänestettävät asiat ovat niin tärkeitä, ettei niitä saa jättää oman tunnon kysymyksiksi. Snellmanilaisittain asia on täysin päinvastoin. Ihminen toimii, kun hän omassa tunnossaan kokee voivansa ottaa vastuun toiminnastaan. Meillä lienee oikeus odottaa poliittisilta päättäjiltämme tällaista moraaliseen vastuunottoon perustuvaa sielullista varmuutta. Kun Suomen ulko- ja sisäpoliittinen tilanne merkittävästi paheni 1940-luvun jälkipuoliskolla, tasavallan presidentti Juho Kusti Paasikivi kirjoitti päiväkirjaansa, että riippuu Suomen kansan moraalisesta ja henkisestä lujuudesta, pysymmekö itsenäisinä ja ylipäätään suomalaisina. Kun hän maaliskuussa 1956 jätti presidentin tehtävät, hän painotti uudelleen kansan henkistä voimaa. Suora lainaus. Miten ulkonaiset olot ja maailman tapaukset kohtaloihin vaikuttavatkaan, kansan ja varsinkin pienen kansan tulevaisuus riippuu viime kädessä sen siveellisestä ja henkisestä voimasta, sen uskollisuudesta itseänsä, omia ihanteitaan, omia kansallisen elämänsä perusarvoja kohtaan. Paasikiven presidenttikausi sijoittuu aikaan, jota eräässä tutkimuksessa on kutsuttu moraalitalouden ajaksi. Moraalitalouden jälkeen 60-luvulla Suomen valtasi suunnittelutalous ja sitten 80-luvulta alkaen kilpailutalouden aika. Moraalin paikan suunnannäyttäjinä ottivat ensin sosiotekninen suunnittelu ja sitten tuottavuus, tehokkuus ja lopulta markkinavoimat. Suomi on muuttunut moraalivaltiosta kilpailukykyvaltioksi. Edes perustuslakimme selkeä sanoma tieteen ja korkeimman opetuksen vapaudesta ei ole pelastanut yliopistotutkijoita irtisanomisilta tuotannollis-taloudellisin perustein. Ja taiteelle on alettu määrittää hyödyllisen mittaamisen kriteerit. Viimeistenkin kyläkoulujen opettajat ja rehtorit on yritetty opettaa siihen, ettei kouluja pelasteta vakavilla pedagogis-sivistyksellisillä argumenteilla. Nykyisyyteen tuotuna snellmanilainen siveellisyys saa aivan uudet mittasuhteet. Olemme globaalin ekokatastrofin edessä, jonka läheisyys jo nyt vaikuttaa kaikkiin elämän alueisiin, eikä vähiten työelämään, sosiaali- ja terveydenhuoltoon sekä koulutukseen. Vastuun kantaminen tämän kehityskulun katkaisemiseksi ehkä onkin itsenäisen Suomen sivistystason koetin kivi. Emme enää voi ottaa itsestäänselvyytenä, että tuottavuus ja kilpailukyky ovat ihmisen ainoa ja lopullinen
päämäärä. Koulut, taide ja tiede avaavat tietämme todelliseen vapauteen eli sivellysyyteen. Jos alistamme sivistyksen joillekin muille päämäärille, itsenäisyytemme on vaarassa. Hyvät kuulijat, onnittelen isänmaatamme Suomea itsenäisyyspäivänä 2014 ja toivon päättäjille eettistä kestävyyttä.